Teen unelmistani totta. Teen elämästäni luksusta. Nautin pienistä ja suurista asioista. Hengitän rennosti, syvään ja vapaasti. Vapautan negatiivisia energioita ja lukituksia kehostani ja mielestäni jokaisen uloshengityksen mukana. Ja vastaanotan rikasta, puhdistavaa ja eheyttävää raikasta ilmaa jokaisen sisäänhengityksen mukana. Elämä on ihanaa ja kaikki on elämässäni mahdollista. Pidän huolta itsestäni henkisesti ja fyysisesti. Nautin elämästäni ja nautin mielenvoimastani. Nautin luovuudestani. Nautin mielikuvituksestani. Nautin olostani. Nautin vapaudestani. Nautin mahdollisuuksistani. Nautin rajattomista mahdollisuuksistani. Nautin rahoistani ja vauraudestani. Nautin olemisesta. Nautin rakkaudesta. Nautin syvällisistä keskusteluista. Nautin hyvästä olostani. Nautin kaikesta ihanasta elämästäni, kauniista olosta ja ajatuksistani. Kiitos.